Riidovat vihreät liput ylhäällä ja Evelina Töyrylä Ummelijoelta valmiina omaan suoritukseen parvi 4500 luokassa. Tasainen rauhallinen lähtö Töyrylällä. Ei minkälaisia vaikeuksia vielä tästä vaiheesta. Samalla myös 60 metriä tulee täyteen. Riittääkö paukkuja 70 metriin? Tiukilla on. Ja näin siihen vajaaseen 70 metriin. Matka pysähtyy. Flex Dunlop, Anilakosken rengas. Niin on metallisesti jo liikkeellä. Keltarustalla rauhallisen aamun jälkeen vähän kierroksia lisää koneeseen. Ja tullaan liikkeellä heittäen. Ja tässä keskellä ajoksia Sami Sorvo. Ja heittäen tullaan jo 60 metriin. Tuo pulku jää nyt haaveeksi. Toki yli 80. Ja niin on Marko Hasukista matkalla. Tällä kisuvalmentillaan. Niin tietää sitä, että kärkipaikka tähän ensimmäiseen vetoon 4500 luokan. Ja sieltähän Anttulainen lähtee. Kotipaikka hänellä on siis Artsjärvi. Paremmalle puolelle hän yltää, mutta ei 70, sinne 65, mutta kuitenkin. Tuttu työnnetä, riukkoinen lähtee, Raavo Kaavo, Viuskonen ja Fulku! Nyt on vuorossa olla Teppo Salminen, tulee Elimäeltä. Ottaa varsin rauhallisen tuon lähden. Tässä luokassa siis vain yksi kilpailija vetänyt kulkuun, Jukka Viuhkonen hetki sitten.
Ja niin on sitten Evelina Töyrylä jo tämän Barviin 4500 luokan toisessa vedossa. Ensimmäinen hän oli vajaa 72 metriä. Aivan samoihin mittoihin ei Töyrylä yllä kuin ensimmäisellä vedolla. Ja tällä lähtöluvan ensimmäisellä vedolla vajaa 76 metriä. Matka pysähtyy sinne jo. Ja niin lähtee Sami Sorma liikkeelle. Tuo reilut 90 metriä pitäisi edessä. 60 metriä sijaan ja heittämällä. Ja sieltä lähtee Marko Hasu. Reilut 91 metriä ekalla vedolla. Eikä pysty täällä toisella vedolla. Tuolla ajaa veti ensimmäisellä vedolla reilu 67 metriä. Nyt vaaditaan reilu parannus, jotta mahdollisuus palkintokorokkeelle on. Ja siinä hivenen 60 metrin päälle. Ja näin siis Seppo Salminen päättää tämän toisen kierroksen 4.5. Ja palkintojen jako tämän 4.5 jälkeen. Eli 3-tuntiset ja 4.5 palkintojen jako. Kun Salminen ei saa 60 metriä täyteen. Parantaa toki ensimmäisen vedon tulos. 8-8-0. Pulpuu. Ensimmäisellä vedolla. Toinen Marko Hasu, Timo Kylästä, Sisuvalmet 6800. Tulos 9-1-4-3. Kolmas Sami Sorvo Elimäeltä, Valmet 6600, tuloksella 8987. Sinne kameraan.